Tuolla. BT. Nice! BMP. Oo. No meillä on eroa, mutta kyllä mä ehkä pari missillä sohaa. Ai. Where you running, boy? Kyllä tässä oikeesti stabilized. Ei. Oh shit, se on tuolla katolla. Ai se on Tuolla kävelee. vaan. Se liikkuu. Mun... Nyt Mä näen, että se on tuolla päin. Henkinen. Se ei voi liikkua. Ja siinä on oh. Shoot Siinä it, on shoot it! Buddy. No! Joo, Magnokissa se oli siellä meidän kyljessä. Voi vit. Oh, juokse! Run, little boy, run! Run! Niin on ehkä näin. Oh! Oh, tossa on se tyyppi! Tuolta. Mutta mistä päin? Oh! Ai mitä? Oh shit, tulla posaat. Oh, hello. What? Mikä? Ja jatkaa vaan vallan. Oh, no kohta saa tää Israel-mobiili. Oh my god! Kato se summona sitten tyypy! You summon! Kato mun viereen! Kato mun viereen! Täällä on tällä tyyppi! No en mä... Full Jew outfitissa se summon assistant! This will protect us. Se on ainoa, joka sanoo voi... Mennään tonne tielle vaan. Tosta me ei räjähdytä. Miss? Noin! Mä kai panikoin ja painoin space. Meillä on kulunut tässä. I can see. Oh shit! Mitä helvettiä? Ja näin tanki, mut... Joo, siinä on tankki. Pysä... Shoot him. Ja... Fire! Oh shit! Oh shit! Miks nää ammukseen tää jotain damagea? Oh my god! Meidän barreli! My weave! Oh my god! Oh my... Stop! Oh! Mene! Stable maalla. Joo. Mä sanoin sitä kun mä näen hyvin se. Get him! No niin. You got him. Siis, mitä vittua? Skinetä pitkin. Smart fella! Okei, okay, yeah. Oh! Nice! Ilman päälle. I see him. Alright, rushataan vaan. Kyllä. What's the worst that could Have a happen? narrative device in which Team of a useless. Kato meidän tiimiläisten tappoja. Oh my god, oh my god, oh my god, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Ehkä pistetään tätä noobierraa. Koska mä en jaksa pistää sitä parempaa. Onpa teillä ihan rauhallista täällä countrysidella. El Clip Farm. Et se Venäjälle. Here we go! Saadaan toinen. Jääkö minun pitää? On vihollinen. Me kuollaan. Me kuollaan. Body.
Get the hell off my tank! Who is this? Ei, älä... Tiedät tykkäänkö mä tästä mapista. Se on uniikki, mutta ei välttämättä hyvä. Niin, anna sitä vallata. Tää näyttää niinku... Oh my god, kanoneusta. Mene loaderiin vaan. Ammun nää... Mä tapoin Destroy the thing. Oh my god. loader. Loader. FSDS. vaikka ei ottaa eikä hits. Just ignore him. Oh, What? tappo. 0 meters. Ollaanko me vieläkin ekoa? Buddy. It was a question, dumbass. Fuck you. Mä rushaan sun kanava. Joo, on siellä. Mä katsotaan. Oh my god! Tai! Ihan cornered, niin menee kyllä on. Jalat läntetään. Molemmat tippu samaan aikaan. Sit sä haluu. No ne voit. Hei, nyt alkaa. 10 seconds. Se on vielä kusella se. Se kullivaha. Kiitos sitä Fomaksesta, kun kaikki nää on. Ole hyvä. No. Oh my god. Verrollaimia! Mutta oli vielä siis yksi jäljellä enää. Hei, mä sain siihen yhteen tyyppiin 50 nopea. No, sulla on granaatti. Ai niin onkin. Oh, mikä toi oli? Oh, feelingsa. Aina kun mä katson tätä midiä tässä mapissa, mulle tulee se XQC-klippi mieleen. Ai jaa. Tässä se mollittaa sen kaverin ja sitä backpackia. Niin, mä sain sitten heduttaa Dessun. Edistä. Mä just sanoin. Oh, täällä on tyyppi. There's a guy here. Kalle, et sä tarvii apua. Se tuli. Sanoa Mikko. Mä oon aavik. Try teammate, please! I got Ei, Are okei. you retard? It's a massacre! Oh my god! Good boy! Siellä on auto. Äijän ei Ammut ton latin läpi. Why you take Gone by. Why you take Oh my god! pelin paski? Pippeli. Mä olin just kääntymästä. Miten tää peli Ventistä, mennään. Ventti. Oh my god. Mitä? Okei. Hack. Oi. Mitä oi? Tehdä oi. Mä breachaan. Joo, bridgea. No se! Mä voin kävellä! Me tehdään vittu uudestaan. Okei, toi mun ruudussa alkoi vaan. Vittu mä oon ihan kivi oikeesti. Mä en saa tuohon yhtään. Meni. Oh. Suojaa mua. Mun senssit varo. Mitä? Manual ring. Oi. Niin ei se... Ja just tolleen. Mä en saa sinne ollut mitään piupsia. Koska kakkamaista Pikava. Kyllä! Katso. Hack! Ain't nothing funny. Mitä vittua? Ei, mitä toi pommi tippuu? Ei oo mun proudest moment. Oi. Oi! Miks sulla on juutalaisia? Mä vedin ampuu. Oi. Diffuso. Joo, Mä tein Kurt Cobain, mä tungin sen piipun perseeseen ja vedän viipasin. Se olisi varmaan todella kivulias ja hidas. No on se, on.
Mutta ihan sen ansainnutkin. Victor pitäis tiikkillä loppusta hyvästä. Mitä vittua? Että mitähän vittua? Okei, mikä toi vitu? Sinne saa... Ei, katolla. Ei. War Impostor. Vitun avi. Tiedättekö toi oli niinku referenssi, tiiäks se Among Usiin, kun sieltä tulee se aloitusnäyttö. Vittu, miksi ne on? Näkö B:lle? Oh my... Ei oo todellista. Äijä, se puukottaa sun. Minne vittu mua? Ei. Miksi me lataa? Sulla on vittu 8 ammusta. Älä huoli. Oikeesti. Äijä, mä tein siihen 95 damagea, tää on ihan bullshittiä. Jos ois tullut vähän parempi.